Tervetuloa tähän keskustelutilaisuuteen. Ja, mun nimi on Svante. Mä oon Oulusta, tai alkuperäin Ruotsista. Oulussa mä pyöritän tämmönen pieni kirjakauppa ja myös kustantamo nimeltä Lode. Ollaan aikaisemmin, se on niin kuin pohjoismainen kustantamo, että ollaan aikaisemmin julkaissut tämä kirja suomeksi, Make Rojava Green Again, ja ruotsiksi on tämä Oreda städer tullut. Ja sitten meillä on myös englanninkieliä kirjoja, kun on taustaa semmoinen New Compass Press kustantamosta. Mutta tänään olen tosi iloinen ja ylpeä, että voi esitellä tämä uusi kirja nyt suomeksi, Arkipäivän ekologia. Se on just tullut painosta viikko sitten tai jotain. Ja Lode ollaan puhunut, että meillä on niin 3 pääteemoja, niin ekologia, demokratia ja yhteisöllisyys tai yhteiskunnallinen emansipaatio. Ja tämä kirja sopi tosi hyvin just niihin 3 teemoihin. Ja jos me lyhyesti vain ensin täällä sanon, tämä on Haja Heller kirjoittama kirja englanniksi, joka sitten on suomennettu. Ja jos me luen takakannalta ensin, että Arkipäivän ekologia on ajankohtainen ja oivaltava teos, jossa yhdistävät yhteiskuntaekologinen ja feministinen analyysi. Heller tutki ihmisten luontosuhdetta ja haluaa poliittisena voimana osana antikapitalistista ja feminististä vastarinta. Teos purkaa vastakkainasettelu järjen ja tunteen välillä ja osoittaa, kuinka halu voi toimia muutosvoimana, kun pyritään ekologisen vapaaseen ja sosiaalisesti oikeudenmukaisen yhteiskuntaan. Ja mukana täällä nyt on myös Elsa Kivinen, joka on kirjoittanut esipuheen tähän kirjan. Niin mä ajattelin, että Elsa voi puhua enemmän kuin minä tässä. Ja jos mä aloitan sillä lailla, että mitä susta, kun me olin niin kuin, oltiin niin kuin, mä voin sanoa myös, että Ulla Velhonen on, tai hetken, miten nyt sanon, ja, on kääntänyt tämä kirja. Ja tuossa prosessissa, kun me niin kun on valmistunut tämä kirja, me tulee aika lailla heti mielessä sua, kun mietin just, että kuka voisi kirjoittaa niin esipuhe tähän. Ja, niin miten susta, kun se ensivaikutelma ja mikä oli susta niin erikoista, tai mitä, kun ensin katsot ja luit tämä kirja, miten erotaa tämä kirja niin muille kirjoja, joka käsitellään tämmöisiä teemoja vai? Joo, siis ehkä mä sanoisin itsestäni, että kun multa kysyttiin, Svante kysyi vähän yli vuosi sitten, että kiinnostaisiko mua kirjoittaa ja haluaisinko mä kirjoittaa, niin vastaus molempiin oli kyllä, mutta mä olin myös hyvin hämmästynyt, mutta toisaalta mä uskon, että siis kysymys johtui siitä, että mä oon pitänyt yhteiskuntaekologiasta muutamia puheenvuoroja Helsingissä ja Tampereella ja oon lukenut paljon Bookchinia, joka on tämä yksi keskeisimpiä tavallaan kirjailijoita ja tämmöisiä tunnettuja hahmoja, joka on kirjoittanut yhteiskuntaekologiasta ja siitä, miten Bookchin aikoinaan oli siis hyvin turhautunut tämmöiseen Yhdysvaltojen työväenliikkeen toimintaan, ei kokenut, että sillä olisi tämmöistä vapauttavaa potentiaalia, että tämä oli siis 1940-luvulla ja sitten Bookchin, että no minä luon tästä paremman teorian ja otan ekologian huomioon ja sitten se ryhtyi sellaiseksi teoriasedäksi ja kirjoitti ihan hyviä juttuja, mutta sitten myös sellaisia asioita, joissa sitä voi niin kuin ehkä kritisoida, että se ei just kirjoittanut vaikka feminismistä suoraan, että se halusi luoda sellaista universaalia teoriaa, joka yhdistää niin kuin anarkismin ja marksismin parhaimmat puolet ja näin poispäin. Ja Öcalan inspiroitu myöhemmin Bookchinista, mutta Bookchin ei oikein sitten tehnyt muuta kuin kirjoitti. Ja on siis Bookchinista puhunut jonkin verran, ja yhteiskuntaekologia on mun mielestä tosi mielenkiintoinen ja inspiroiva tämmöinen viitekehys.
Se on inspiroinut mua tosi paljon mun toiminnassa ja se ei ole mun mielestä liian teoreettinen, vaan tuo siihen semmoisen toiminnan aspektin. Ja onko siellä heti joku kysymys? Joo, no siis se on tämmöinen viitekehys, että siis, että kaikki tämmöinen niin kuin, tai suuri osa luonnon sorrosta ja ilmastokriisistä ja kaikista ongelmista, tällaisista yhteiskunnallisista ongelmista maailmassa johtuu siitä, että ihminen dominoi luontoa ja kontrolloi luontoa ja haluaa kontrolloida luontoa. Ja sitten yhteiskuntaekologia ajattelee, että ihminen on osa luontoa ja me ollaan vuorovaikutuksessa luonnon kanssa ja meidän pitäisi ymmärtää se oma paikkamme eikä ajatella, että me voidaan jotenkin olla luontoa tai muuta luontoa voimakkaampia. Ja sitten tässä on Bookchin kirjoittanut paljon teoriaa tämän ympäriltä ja miten pitäisi luoda sellaisia yhteisöjä, joissa olisi paikallisdemokratiaa ja tämmöistä vastavuoroisuutta ja hierarkioiden vähentämistä. Ja sitten tässä on niin kuin tämmöinen pieni kirjallisuuden tai tämmöinen teoria niin kuin levinnyt sitten. Ja se on tosi toimintaorientoitunutta myös siinä mielessä, että se on aika ratkaisukeskeistä, minkä takia mun mielestä myös yhteiskuntaekologia, niin sillä olisi mahdollisuutta olla näkyvämmin esillä Suomessa, jossa mun mielestä ihmiset on tosi ratkaisukeskeisiä ja välillä ehkä vähän liiankin. Mä laskin itteni mukaan tähän kategoriaan, mutta joo, niin siis olin todella otettu ja imarreltu siitä, että mua kysyttiin. Ja sitten mun piti lukea toi kirja. Ja se oli tosi kiinnostava, koska se toi feminismin tähän yhteiskuntaekologiaan. Ja kuten mä sanoin, niin Bookchin kirjoitti enemmän semmoista teoriaa, että että minkälainen olisi utopia yhteiskunta ja miten päästä sinne niin kuin paikallisdemokratian avulla. Mutta Bookchin ei sinällään itse analysoinut niin kuin vaikka sortoa, johon feminismi on vasta rinta. Ja sitten tämä Chaya Heller, niin täällä oli myös takana semmoinen pieni haastattelu, joka me molemmat tehtiin tämän vuoden tammikuun lopussa, jossa sitten Chaya sanoi, että silloin kun se kirjoitti tätä kirjaa, niin se liikkuu feministiliikkeissä ja se yritti tuoda ekologiaa sinne tai tällaista niin kuin luonnonsuojelua ja niin kuin tasa-arvo kysymyksiä myös niin kuin ympäristöasioissa. Ja silloin kun se liikkuu ympäristöliikkeissä 1980-luvun Yhdysvalloissa, niin se halusi tuoda niihin lisää feminismiä. Ja sitten se kirjoitti tämän kirjan silleen, niin kuin vähän ehkä molemmille liikkeille. Ja myös niin kuin itselleen. Et tässä on paljon sen omia ajatuksia siitä, että miksi asiat, jos tässä puhutaan, on tärkeitä molemmissa liikkeissä ja sitä myötä niin kuin yhteiskunnallisessa toiminnassa ylipäätään. Mikä se kysymys oli? Että mikä on mun ensivaikutelma? Niin jo. Tosi kiinnostava ja se oli myös hyvä aika mun elämässä lukea toi, koska musta tuntuu, että välillä mua turhauttaa Suomessa se, että organisoidessa, mä itse siis olen ympäristöliikkeessä toiminut jo niin kuin varmaan 5 vuotta, tai sen koko ajan kun mä oon asunut Suomessa, niin oon toiminut ympäristöliikkeessä. Nyt mä kuulen mikrofonista vähän paremmin. Ja turhauttaa semmoinen keskustelu erityisesti ehkä mediassa tai sosiaalisessa mediassa, jossa puhutaan paljon siitä, että miten pitäisi vaan tehdä paremmin asioita, mutta ei ikinä oikein uskalleta ehkä puhua siitä, mitä halutaan tehdä tai halu nähdään sellaisena juttuna, että kapitalismi on tavallaan kaapannut ja kaikki, mitä ihmiset haluaa, on jotenkin kapitalismin ohjaamia tai silleen, että puhutaan siitä, että jos sä haluat jotain, niin se ehkä johtaa ylikulutukseen, tiesitkö? Ja jos sä haluat jotain muuta, niin se on sitten ehkä vähän itsekästä ja näin poispäin. Ja mun mielestä halu, ja siis Chaya Hellerin mielestä halu on kuitenkin tosi suuri poliittinen voima, ja sitä ei saisi mitätöidä, että niin siis antikapitalistit kuin fasistitkin haluaa asioita, ja sitä ei niin kuin tule kieltää. Ja halun parempi ymmärtäminen voi olla tosi hyödyllistä niin silleen yhteiskunnallisesti, kuin sit myös niin kuin omassa toiminnassaan ja omassa elämässä. Ja sitten mä aika usein itse mietin sitä, mitä mä itse haluan. Ja sitten mitä enemmän mä mietin sitä jotenkin tarkemmaksi musta tuntuu, että mun oma poliittinen toiminta niin kuin menee. Ja sitten oli tosi silleen
tuntui hyvältä lukea jotain kirjaa ja jotain tekstiä, jossa tuodaan esille se, että että halut voi olla myös niin kuin positiivinen asia ja haluaminen voi olla kannattavaa, siinä ei ole mitään hävettävää ja siinä on tosi paljon voimaa. Ja jos pystyy miettimään sitä omien halujensa vaikutusta ja vielä niin kuin jotenkin ehkä kanavoimaan sitä, mitä haluaa, niin se voi olla todella, todella voimakasta. Ja sillä voi olla hyviä, ei pelkästään sellaista, että sen avulla voi saavuttaa jotain, vaan se voi tuoda mielihyvää ihan vaan itsessään ja auttaa jaksamaan ja näin poispäin. Joo. Mä voin sitten tästä jatkaa siihen suuntaan, mihin seuraava kysymys tulee. Okei, joo. Niin, sä puhut nyt niinku halusta, ja tosiaan tämä on niinku just se halu ja luonto, tai luontokuva on ne keskimmäiset niinku käsitteet, mitä täällä, niin tämä kirjan rakenne on just sellainen, että se on 3 osaa, ja eka osa on luonnon halu, toinen on halun luonne, ja sitten kohti yhteiskunnallista luonnonhalua. Eli se on just tämä dialektiikka, just halu ja luonto. Tai just, joo. Niin, ja miten halu voi olla niin kuin, yhteisöllinen voima, ja ei pelkästään tämmöinen individuaalinen juttu. Mutta sitten tuo luonto-osa, että haluatko vähän avata sitä, että kun tässä alussa Heller kritisoi vähän tuo tämmöinen romanttinen kuvaus luonnosta ja miten se voi olla ongelmallista, tai siis niin, ja se puhut myös, se kirjoittaa sun esipuheessa on just vähän sitä just, että miten Suomessa on yleensä puhutaan niin kuin luonnossa puhtana ja tämmöinen niin kuin hieno, ja miten se voisi olla. Joo, haluatko vähän avata tuo? Joo, siis eikä tässä niin kuin disclaimer, mä oon siis asunut ja opiskellut, tai mä oon opiskellut Skotlannissa ja sitä ennen olin koko lapsuuden ulkosuomalainen, niin sen takia mä puhun Suomesta tälleen ehkä eri lailla kuin sellainen henkilö, joka olisi asunut koko elämänsä täällä. Ja musta tuntuu myös, että tämä niin kuin vaikuttaa aika paljon mun omaan analyysiin siitä, että miten mä toimin Suomessa. Ja vertaan tosi paljon vaikka englanninkielistä keskustelua sitten suomenkieliseen keskusteluun, koska mä loivin näiden välissä. Tosiaan tuossa alussa on aika paljon kritiikkiä siitä, miten luonto nähdään just ihmisestä erillisenä, sellaisena niin kuin jonain toisena paikkana, jota pitää suojella tai joka on jotenkin mystinen. Ja tämä kritiikki on tosi systemaattista aika monessa yhteiskuntaekologisessa teoksessa. Ja sitten tämä on myös semmoinen, että tämmöistä niinku puhdasta luontoa, joka on koskematon, niin tätä samaa narratiivia voi käyttää myös niinku ekofasistit. Että se sinänsä ei ole mikään niinku yhden poliittisen ideologian oma käsite, mutta se myös tavallaan toiseuttaa alkuperäiskansat ja ne ihmiset, jotka elää vastavuoroisemmassa suhteessa muun luonnon kanssa aika niin kuin perustavanlaatuisesti kaikista ympäristökysymyksistä, ja nimenomaan yhteiskuntaekologit ylipäätään korostaa sitä, että me kaikki eletään jossain ekosysteemissä, meillä kaikilla on jonkinlaista, se voi olla hyvin pientä valtaa suhteessa siihen, että miten me toimitaan meidän ympäristössä. Ja semmoinen toiseuden romantisointi on todella haitallista, koska ensinnäkin me ollaan lopulta, me ihmiset ollaan kuitenkin jollain tavalla samanlaisia, ja semmoisesta romantisoinnista niin koituu ehkä lopulta enemmän haittaa kuin hyötyä. Semmoinen toisen erilaisuuden kunnioittaminen on ihan eri asia, mutta sellainen niin romantisointi niin on tavallaan etäällä pitämistä ja sellaista jopa ehkä niin kuin fetisointia ja sellaista, että ei haluta ehkä ymmärtää asioiden monimuotoisuutta ja olla just vastavuoroisessa niin kuin suhteessa siihen. Ja sitten siis Suomessa
mun mielestä on menty jo paljon pidemmälle, ainakin ympäristöliikkeissä. Mä nyt puhun 5 vuoden kokemuksella ja perspektiivillä omasta perspektiivistäni, mutta on siis semmoinen valtavirta ympäristösuojelun keskustelu on edelleen aika sellaista teknokraattista, mutta siis tosi paljon on sellaista, että luonnonsuojelu on ihan oma juttunsa ja sit se nähdään edelleen tosi erillisenä muusta politiikasta, erityisesti sellaisessa niin kuin valtavirtapuoluepolitiikassa. Ja se on mun mielestä tosi haitallista. Ja sitten myös sellaiset asiat, jotka on aika lähellä toisiaan, niin kuin esimerkiksi kehityspolitiikka ja ympäristöpolitiikka ja globaali eriarvoisuus, niin niistäkin on tosi pitkään puhuttu hyvin eri kuplissa. Et keskustelu on todella siiloutunutta, toiminta on todella siiloutunutta ja valtioiden valtarakenteet kannustaa tähän siiloutumiseen. Niin ehkä semmoinen, jos itse miettii, mitä itse haluaa tehdä, jotta maailma olisi ekologisempi ja tasa-arvoisempi, niin tämmöinen siiloutuneisuudesta poispyrkiminen ja sen ymmärtäminen, miten kaikki liittyy kaikkeen, on tosi hyödyllistä ja yhteiskuntaekologia auttaa siinä. Ehkä mä nyt lopetan tähän. Niin, mutta tuli just kun puhut, niin tämä, niin että jos luonto niin nähdään niin vähän niin objektina ja etäisyydestä, tämmöinen kauras, tai miten, niin Heller myös verraa sitä just niin keskiaikan niin romanttinen idea. Miten, joo, siis tässä on vielä sekin perspektiivi, että tässä on myös paljon ekofeminismiä, ja ekofeminismissakin on monta erilaista niin kuin haaraa tai tapaa ajatella siitä, erilaista koulukuntaa, niin Heller siis vertaa tällaista patriarkaalista tapaa nähdä luonto-objektina ja tämmöisenä kontrolloitavana siihen, että miten myös naisia on läpi historian ja edelleen voidaan kohdella, ja niin kuin rakenteet kannustaa semmoiseen, että ajatellaan, että naiset on tavallaan palvelemassa sitä, että kapitalismi pyörii, ja ihan kun naisilla ja luonnolla ei olisi niin kuin omia tarpeita tai ne eivät voisi toimia niin kuin autonomisesti, niin tällaistakin tuossa on hyvin paljon. Ja mä ehkä vertaisin tätä, multa eilen kysyttiin hyvä kysymys tuossa standilla, että onko tämä kuinka teoreettinen tämä teos. Ja se pisti mut miettimään, ja mun lopullinen vastaus on se, että toi on aika systemaattinen, ja siinä on paljon semmoista pohdittavaa ja paljon analyysiä, mutta siinä on myös todella paljon tämmöisiä tapausesimerkkejä, joka tekee siitä aika konkreettisen. Ja toi on myös ehkä kirjoitettu henkilöille, jotka on jo jossain toiminnassa tai haluaa yhdistää teoriaa ja toimintaa, mikä tekee siitä tietyille henkilöille lähestyttävämmän. Että se ei ole sellaista hyvin, hyvin abstraktia jotain semmoista tietynlaista teoriaa. Ja sitten toi on myös semmoinen, että mä itse vertaisin jos joku teistä on lukenut Aristoteleen tekstejä, semmoista, että kaikki väännetään rautalangasta ja varmistaan, että no niin, ymmärsittekö te nyt kaikki tässä, mitä sanoin, niin tässä on vähän ehkä sitä samaa, ja se tekee tästä lukukokemuksesta ehkä paikoitellen ihan pikkasen silleen ehkä puuduttavan, mutta ainakin asiat sitten ymmärtää, ja sitten voi ehkä niin kuin palata näihin lukuihin. Täällä on siis nämä luvut, niin kuin on jo esitelty, niin täällä on aika selkeä rakenne, että on yhteensä 6 lukua, niin sitten ne voi lukea silleen yksitellen ja ei tarvitse lukea kannesta kanteen, jotta saa pointeista kiinni. Ja sitten jos kiinnostaa joku tietty feminismin historia tietyllä aikakaudella, niin sitten voi palata siihen kohtaan, jossa sitä käsitellään aika perinpohjaisesti. Joo. Niin jos mä hyppitän ehkä vähän tässä nyt, mutta takaisin sinne, palataan siihen Halluun vähän, ja kun tosiaan sä puhut vähän siitä, että miten aktivismipiirissä on, mutta just tämä niin kuin halun ja pelkon dialektiikka tai tarpeen ja halun, ja miten se voi
nähdään aktivismissa ja miten se voi niin kuin muuttaa meidän toiminta, jos tämä niin kuin ymmärrys niin kuin, syventyy tästä niin kuin nämä. Joo, siis ehkä Jaya Heller korostaa sitä, että miten haluilla on tosiaan poliittista voimaa, ja jos fasistit käyttää sitä ja luo niin kuin omia fasistisia utopioitaan, mikä on ikävä kyllä hyvin selkeästi tämän hetken todellisuus, niin hyvä vastarinta on sitten miettiä niitä omia haluja ja miten vaikka niin kuin halu viettää aikaa muiden kanssa on myös selkeä halu, ja miten halujen demonisointi lopulta ehkä tekee meistä pelokkaita ja yksinäisiä, ja miten se sitten taas pelaa kapitalismin pussiin. Sitten myös ehkä semmoinen tietynlainen itsehillinnän ja kurin romantisointi, se on myös semmoinen, joka ehkä johtaa helposti siihen, että semmoiset tahot, jotka avoimemmin ilmaisee halujaan, jotka voisit olla näitä fasistisia, ekofasistisia haluja, niin ne saa tavallaan enemmän ilmaa ja toteutumispotentiaalia yhteiskunnassa. Siitä Jaya Heller oli hyvin, hyvin huolissaan sen haastattelun aikana. Me puhuttiin Jaya Heller puhuu meille hyvin paljon fasismista ja siitä, miten hän on itse tosi huolissaan siitä Yhdysvaltojen kontekstissa nyt erityisesti, mutta se oli hänen niin kuin päällimmäisin ja voimakkain huolensa tällä hetkellä, ja siinä mielessä tämä kirjan aihe on edelleen tosi ajankohtainen. Ja sitten mulla on täällä siis yksi tämmöinen muistiinpano, jossa mä olen siis ottanut ylös, että ajatus, jossa rakkaus on itsehillintää, redusoi rakkauden pidättyväisyydeksi tai tuhoisan halun tukahduttamiseksi sen sijaan, että se olisi sosiaalisen halun ilmaisua osallistua luovasti luonnon ja yhteiskunnan prosesseihin. Että tässä mun mielestä hyvin kuvataan sitä, miten kapea käsitys muun muassa rakkaudesta on nykyyhteiskunnassa. Ehkä nykyään on vähän parempi kuin 1990-luvun Yhdysvalloissa, mutta siis kapitalismille on tyypillistä se, että se valitsee, tai kapitalistiset prosessit valitsee jonkun aspektin, josta sitten, ja voi niinku kaapata sen koko käsitteen vaan sellaiseksi tuhoisaksi. Ja tässä kuvataan sitä tosi hyvin, että ei pelkästään niin kuin tällaiset termit kuin halu ja rakkaus, mutta myös esimerkiksi just se, miten kuluttaja-aktivismi tai tämmöinen kuluttamisen kautta oman toimijuuden korostaminen, miten se näkyy 1990-luvulla, ja siitä asti on voimistunut, ja miten se nykyään näkyy vaikka sosiaalisessa mediassa. Että ihmisten poliittinen mielikuvitus vähenee siihen pisteeseen, että ainoa poliittinen toimijuus nähdään sellaisena jonkinlaisena illuusena valinnanvapaudesta ja siitä, että voit ainakin valita, että mitä kulutat. Ja sitten se keskustelu typistyy siihen, eikä uskalleta edes haluta mitään muuta tai niin kunnianhimoisempaa, että kunnianhimoisuutta pidetään sellaisena epärealistisena ja haastavana juttuna. Ja tässä Hesarissa oli vähän aikaa sitten joku artikkeli naisista, jotka hakee ADHD-diagnoosia. Se pidettiin esimerkkinä, tämä yksi henkilö, jota haastateltiin, niin piti sitä esimerkkinä siitä, miten nyt ollaan jotenkin liian kunnianhimoisia, että naisten pitäisi jotenkin rauhoittua ja lakata olemasta hankalia. Että tämä nyt ei liity suoraan tähän, mutta ehkä vähän siihen, että jos uskaltaa haluta jotain, niin sitten on helppo joidenkin sanoa, että ei ole realistista ja yrittää lytätä, mutta se haluaminen tai se, että ilmaisee tarpeensa, on todella tarpeellista, jotta sit voidaan luoda toimintaympäristöjä, jotka sit puolestaan taas auttaa siinä, että tavoitteet, oli ne sitten niin kuin ekologiseen yhteiskuntaan pyrkimistä tai tasa-arvoon pyrkimistä, niin toteutuu paremmin. Mutta sitten ei saa pelkästään puhua tarpeista, että se on myös yksi asia, mikä jotenkin resonoi mussa, että
mä koen, että suomalaisessa keskusteluilmapiirissä on tosi paljon sellaista, että sitten kun on omat tarpeet täytetty, niin sit ei saa enää ilmaista halujaan ollenkaan, että pitää olla vaan kiitollinen siitä, että on kattopään, tai niin kuin, että kiitollinen siitä, että ei ole koditon, ja sitten kaikki muu on sellaista jotenkin huomionhakuisuutta tai sellaista just, että nyt ei saa ylikuluttaa, ja mehän olemme jo kaikki kuitenkin globaalissa pohjoisessa, kulutamme jo aivan liikaa, ja sitten ei ole sellaista niin kuin elämän laadun parantamisen keskustelua. Musta tämäkin on kyllä parantunut silleen, että puhutaan siitä, miten on oikeus kulttuuriin ja miten elämän laatu on myös taistelemisen arvosta, mutta todella helppoa on vaan jotenkin tyytyä siihen, tai ehkä tyytyä, mutta jotenkin pelätä, että ei kannata pyytää liikoja, että meillä on kuitenkin jo ihan, voisi olla pahemminkin asiat, että nyt pitää vaan nöyrtyä ja olla hiljaa, ja sitten jos haluaa jotain vähän paremmin, niin ehkä se on kuitenkin sitten jotenkin itsekästä. Ja sitten tässä nostettiin myös globaali tasa-arvo esiin, että usein verrataan siihen, että globaalissa etelässä on siellä ihmiset elää semmoisissa olosuhteissa, jossa ne ei saa vaikka tarpeitaan täytetyksi, että ei ole tarpeeksi juomavettä tai jotain muuta tällaista, mutta sitten on jotenkin tosi dehumanisoivaa puhua näistä ihmisistä vaan silleen, että no, ne tarvii sitä juotavaa ja toivottavasti tämä nälänhätä nyt jotenkin katoaisi, että näilläkin ihmisillä niin, on oikeus enempään tai niin kuin siihen, että heilläkin on se parempi elämä, että meidän pitäisi olla oikeasti niin kunnianhimoisia, että me ajateltaisiin, että mitä sitten kun nälänhätä on ohi, että miten me voidaan luoda sellainen maailma, jossa kaikilla sijainnista ja niin kuin taustasta riippumatta on hyvät edellytykset elämään, ei vaan silleen, että perustarpeet on täytetty, mutta että voisi kukoistaa eikä pelkästään selvitä. Joo. Tämä kirja on kuitenkin, se alkuperäinen teos, englanninkielinen teos, on kirjoitettu jo 25 vuotta sitten, että se ei ole ihan sillä lailla uusi kirja, ja se on niin kirjoitettu siis tosiaan Yhdysvallassa, että siinä kontekstissa, mutta siitä riippumatta tuntuu, että tämä on aika ajankohtainen ja Suomessakin. Haluatko vähän puhua, miksi voi olla, tai siis miten ajattelet sitä, että... Joo, siis ensinnäkin musta on upeata, että tämä on suomennettu. Mä kroonisesti valitan ja suren sitä, miten vähän englanninkielistä niin kuin tietokirjallisuutta tai tällaista ei-fiktiota suomennetaan. Et kun mä olen opiskellut yliopistossa englanninkielisessä maassa, niin mä luen sujuvasti molempia kieliä, mutta sitten mä tiedän, että se on aika korkea kynnys lukea vapaa-ajalla huviksi jotain sellaista aika teknistä tai tämmöisistä rankoista teemoista. Niin musta tää on niin kuin aivan mahtava kulttuuriteko, että suomennetaan tekstejä, koska sitten on näitä tämmöisiä tilaisuuksia, jos voi puhua niistä, voi järjestää lukupiirejä, ja sitten on jotain sellaista yhteistä kieltä, mitä me tarvitaan näinä aikoina. Ja niin kuin mä sanoin tuossa, niin mun mielestä yhteiskuntaekologia ja se viitekehys niin on todella inspiroiva ja kannustaa toimintaan ja kannustaa itsenäiseen ajatteluun, koska se ei ehdota mitään ratkaisua, joka tulisi vaikka valtion politiikan kautta, vaan se inspiroi ihmisiä miettimään, miten jokainen elää suhteessa ympäristöönsä, ja tämä ympäristö on nyt hyvin laaja termi silleen, niin kuin miten me ollaan nyt tässä tilassa ja miten meillä jokaisella on meidän omat verkostot, oli ne sitten niin kuin ihmisverkostoja tai tavallaan muita tämmöisiä ryhmittymiä, minkälaisissa tiloissa me ollaan, mikä tekee tästä niin kuin paikasta erityisen, tästä tilasta erityisen ja miten me suhtaudutaan myös niin kuin muunlaisiin
olentoihin ja miksi me pidetään joitakin asioita meille tärkeänä ja miten me sitten näytetään se meidän toiminnan kautta. Että tämä kannustaa semmoiseen hyvin vahvaan toimijuuden korostamiseen, mutta samalla ei arvota ihmisiä sen perusteella, minkälaista toimijuutta ne ihmiset harrastaa, koska helposti aktivismissa on sitä, että arvostetaan vaikka niitä ihmisiä, jotka pistää kehonsa jollekin tielle ja menee sitten putkaan sen jälkeen, ja sitten ei arvosta sitä työtä, mikä on vaikka jonkin rakenteen, tämmöisen aktivistirakenteen ylläpitotyötä, joka on vähän sellaista näkymättömämpää, mutta jota ilman isommat ryhmät ei vaikka voisi nähdä tai kommunikoida keskenään, niin mun mielestä jotta ihmiset näinä masentavina aikoina jaksais muutakin kuin vaan sen, mikä on kirjaimellisesti pakko, jotta pysyisi hengissä, niin tämmöiset kirjat, jotka vähän ehkä tuo uudenlaista perspektiiviä siihen, mitä poliittinen toimijuus on ja miten feminismin ja ekologian voi yhdistää tai miten ne voi ruokkia toisiaan sekä niin kuin intellektuaalisesti että toiminnan tasolla, niin se on mun mielestä semmoinen, että musta tuntuu, että mä saan sitä tosi paljon, ja sit jos mä itse saan siitä tosi paljon, niin musta tuntuu, että ainakin joku toinen voi saada myös. Ja sitten myös tämä, että miten Suomessa mun mielestä on poikkeuksellisen siiloutunutta keskustelua, tai semmoista, että suhde politiikkaan on sitä, että mitä eduskunta tekee, ja ehkä miten siihen vastataan, niin tämä tavallaan luo mahdollisuuksia ajatella sitä, miten politiikka on se, mitä me täällä niin kuin nytkin tehdään ja harrastetaan aktiivisesti. Ja vaikka moni meistä ehkä ajattelee jo valmiiksi silleen, niin on aina tosi mukava lukea paperisesta kirjasta jotain, joka vähän niin kannustaa miettimään sitä lisää. Ja ehkä nimenomaan tuo tietynlaista sellaista myös historiallista perspektiiviä siitä, että mitä 1990-luvulla Yhdysvalloissa on, miten siellä on ollut asiat, miten siellä on ollut asiat 30-40 vuotta sitten, koska tässä siis on myös 1980-luvulta paljon kokemuksia, että tämmöinen ylisukupolvisuus ja syntetisoidun analyysin lukeminen on todella perspektiiviä antavaa, ja vaikka tämä tosiaan on Yhdysvaltojen kontekstista kirjoitettu, niin kyllähän ihmiset täällä nykyään seuraa hyvin paljon Yhdysvaltojen politiikkaa ja nimenomaan sellaista valtiopolitiikkaa ja näin, niin mun mielestä olisi myös hyvä, että, jokainen tekee mitä haluaa, mutta mun mielestä olisi myös tärkeää, että jos kerran valtionpolitiikkaa seurataan, niin miten se valtionpolitiikka vaikuttaa siihen vastarintapolitiikkaan, joka tapahtuu siellä ihmisten kesken ja ehkä semmoisissa ryhmissä, jotka ei saa tunnustusta valtion sanomalehdiltä tai jotka ei ole sillä lailla näkyviä niille, jotka ei ole kiinnostuneita näistä, niin mun mielestä tämä myös toimii sellaisena herättelijänä ehkä siihen, että poliittinen historia on kiinnostavaa ja erityisesti kun se on sellaista, että tajuaa jotenkin, että miten kaikki liittyy kaikkeen. Tämä kuulostaa niin kliseeltä, mutta on totta. Yes. Joo, mä ajattelin, että kohta voidaan avata, että ihmisiä voi esitellä kysymyksiä tai kommentteja, mutta haluatko lopuksi sanoa jotain niin kuin loppusana tästä, mitä toivot, että tämä kirja voi antaa liikkeelle? Tai ehkä semmoinen asia, mitä itse olen miettinyt myös viime aikoina ja jo vähän pidempäänkin, ja mitä toi kirja jossain määrin myös tekee, on semmoinen kehollisen ja tunnepitoisen tiedon merkityksen korostaminen, koska on todella helppoa vaikka aktiivisnakin tavallaan jumittua sellaiseen rooliin, jossa ihmiset pyytää sulta faktoja, ja sitten sun pitää toistaa niitä faktoja, ja sitten sä oot itse asiassa sitä mieltä, että ehkä joku toinenkin ihminen voisi kertoa niitä faktoja kuin sinä, koska sinulla ei ole sitä kokemusta kolonialismista vaikka. Ja sitten, että miten niin kun tuntuu siltä, että pitää hirveän tarkkaan miettiä, miten erilaisille ihmisille puhuu.
ja miten se jossain vaiheessa voi alkaa kuormittaa, ja miten jotkut ihmiset selkeästi hyväksyy tietynlaisia argumentteja, mutta sitten tietynlaisia argumentteja ei hyväksytä, koska niistä ei ole vaikka akateemista tutkimusta, niin mun mielestä toi siis kumoaa sellaisen kaiken niin kuin, kaikki sellaiset käsitykset siitä, että on järki-ihmisiä ja on tunne-ihmisiä ja että jompikumpi näistä on parempi. Ja se on mun mielestä myös tosi vapauttavaa, koska tuntuu siltä, että tämmöiset niin kuin dikotomiat ja vastakkainasettelut ja tavallaan hierarkiat, joita ilmenee ihan arkielämässä, erityisesti jos tekee jotain sellaista aika tietopohjasta aktivismia, niin kuin mä esimerkiksi itse teen, niin se sitten jotenkin tuo sellaista mukavaa tunnetta siitä, että tavallaan toinen ei ole arvokkaampaa kuin toinen, että molempia tarvitaan, ne voi niinku ruokkia toisiaan, ja sitten on todella inhimillistä, että meillä on sekä haluja että tarpeita, ja niitä pitää kuunnella. Joo, ja nyt kysymyksiä ja kommentteja, ja voidaan keskustella silleen aika vapaasti, jos teknologinen puoli sen sallii teknisesti. Joo, jos mahdollista, niin pystyttekö toistamaan sitten striimiä? Joo, toistaan striimiä varten sitten kysymykset, mutta voidaan aloittaa. Onko ajatuksia? Vaikea muotoilla. Ei tarvi olla kysymys, nyt hyväksytään myös kommentteja. Mä mietin vähän tästä just tämä nimi, arkipäivän ekologia. Tosiaan on tuo niinku alaotsikko, joka avautaa enemmän mitä uusi ymmärrys halusta ja luonnosta. Niin mitä itse, mä ajattelen, että ehkä se tulee just sitä, että tämä feministinen slogan, että the personal is political, eli just, että tämä ekologia, vaikka tässä käsitellään aika niin tämmöisiä isoja filosofia-käsiteitä, vaan tämmöinen dialektiikka, se onnistuu kuitenkin minusta myös saada sen niin kuin alas tämmöinen toiminnan ruohonjuuritasolta niin kuin arkipäivän elämän tasolle, että niin, että onko sulla ajatuksia siitä just tämä arkipäivän ekologia, mitä se tarkoittaa ja miten se voi tarkoittaa meille? No ehkä nimenomaan just sitä, että me voidaan jo arkipäiväisessä elämässämme ilmaista meidän poliittisia haluja ja poliittisia tavoitteita ja olla myös hyvin kunnianhimoisia paikallistasolla. Et mä itse havaitsen ympäristöliikkeissä todella paljon sellaista, että pitäisi jotenkin olla kansainvälinen sillä tavalla, että menee just näihin ympäristökokouksiin ja sinne matkustaa ja sitten taistella tällaista paperisotaa kansainvälisellä tasolla ja sitten vaikka jos on joku globaali liike, niin paikallistason organisointi helposti jää sellaiseksi kakkosprioriteetiksi tai sellaiseksi, että se vähän kuihtuu, koska pitää tehdä näyttäviä juttuja jossain konferenssissa, ja sitten kaikkien näiden motivoituneiden ihmisten energia voi mennä siihen, että sen sijasta, että ne organisoisi paikallistasolla ja kasvattaisi poliittista voimaa, niin sitten se menee siihen, että miettii, että miten käyttää 10 minuuttia jossain jollain alustalla, jossa on semmoinen mahdollisuus tehdä vaikka joku näyttävä protesti. Ja en siis vähättele näyttäviä protesteja tämmöisillä areenoilla, mutta paikallistasolla organisoituminen ja semmoinen poliittisen voiman kasvattaminen on ihan äärettömän tärkeää, ja se ei vain voi olla tosi näyttävää, mutta siitä on tehtävä mahdollisimman saavutettavaa, jos halutaan, että se voima oikeasti kasvaa. Ja silloin siinä on paljon sellaista aika arkipäivästä mukana. Ja se arkipäiväisyys voi myös olla suuri ilon lähde. Se voi olla semmoista yhteisöllisyyttä ja yhdessä
asioiden pohdiskelua ja kävelyillä käymistä yhdessä ja sen ei aina tarvitse olla sellaista tosi näyttävää ja niin kuin mediaseksikästä. Joo, siis useinhan arvostellaan just tällaisia arkipäivän tekoja, että kierrätys esimerkiksi, niin että se on tällaista individualistista, joka ei sitten kuitenkaan ole riittävän poliittista ja se ei tuota riittävän isoja ratkaisuja ja tällaista. Olen juuri tällä viikolla käynyt tämän keskustelun ja sitten tässä kun mä itse olen Kiinatutkija, niin taas kiinalaisissa kansalaisjärjestöissä ajatellaan, että tämä on just se, missä opitaan ekologiseksi, että tehdään yhdessä jotain, eikä yksilöinä. Mutta niin kuin tämän kirjan pohjalta, että mikä on se ero tällaiseen kapitalistisen maailman myymään individualistiseen, että teet sitten vaan tätä yksin siellä yksilö, pistät kaikki pöntöt kotiin ja kannat ne sitten jonnekin isompaan pönttöön, niin tosiaan, ja sitten saat hyvän mielen, kun olet sammuttanut valot Earth Dayn aikaan, niin missä se ero on? Joo, eli siis kommentti oli lyhyesti se, että missä on ero sellaisen todella niin kuin individualistisen ja kapitalistisen niin kuin arjen teon ja sitten sellaisen tavallaan arkipäiväisen tai arjen teon, joka on sitten vähemmän tämmöinen jotenkin kapitalismin kaappaama. Ja niin tässä kirjassa, että onko siinä jotain semmoista selkeitä esimerkkiä. No siis siinä on paljon esimerkkejä, mä en muista niitä kaikkia, mutta siis siinä käsiteltiin paljon tämmöistä, no just niin kuin vaikka mainontaa, että miten se on ilmennyt 1990-luvulla. Ja nykyäänhän mainonta on edelleen hyvin vahva, eli peräti vahvempaa, mutta mä sanoisin, että mulle antaa tosi paljon perspektiiviä se, että lukee, miten kansalaisyhteiskunta organisoitu ja miten vaikka niin kuin, minkälaista mainonta oli 1990-luvulla, että se oli erilaista kuin nykyään. Ja nykyään se ehkä, miten se pääsee tavallaan helpommin meidän semmoisiin tiloihin, joihin se ei ennen päässyt. Että ennen oli ehkä helpompi eristää itsensä ihan täysin ennen kännyköitä ja somea, niin pystyy enemmän silleen kuratoimaan, että mitä näkee ja missä tiloissa ne on vaikka todella epäkaupallista. Ja nykyään, niin kuin jos ottaa kännykän ja katsoo vaikka jotain uutisia jostain somesta, koska siellä seuraa jotain uutiskanavaa, niin sitten tulee silti mainonta siihen väliin, tai tämmöisiä mainoksia. Niin mä en nyt muista, oliko tuossa kirjassa joku semmoinen esimerkki, mutta mun mielestä tuossa kirjassa painotettiin hyvin paljon sellaista aika kunnianhimoista liikehdintää, että oli tämmöisiä liikkeitä, joilla oli kunnianhimoisia tavoitteita, jotka oli aika ylikansallisia. Ja sitten arkipäivässä ehkä sitten jotenkin mietittiin, että miten voisi järjestää tiloja ja tapahtumia, jotta sitten kulminoituu siihen, että tietoisuus kasvaisi ja näin. Ja nykyään on ehkä mun mielestä niin kuin, ei olla tarpeeksi kunnianhimoisia, että tyydytään jotenkin todella vähän. Tyydytään siihen, että kierrätetään. Ja sitten yritetään ehkä olla silleen tietyllä tavalla itselleen armollisia. No ainakin mä kierrätän, tämä on ihan ok. Ja mä ymmärrän, että se on parempi kuin ei mitään ja kaikki vähän merkitsee jotain, mutta ehkä se semmoinen kunnianhimo voi olla myös tosi inspiroivaa. Mutta on ehkä nyt mun oma tulkinta, eikä ton niinku kirjan sanoma. Mutta siis mun mielestä tuossa kirjaa lukiessa huomasi sen, miten paljon oli sellaista yhteiskollektiivista energiaa, just vaikka niinku esimerkiksi feministiliikkeilläkin. Ja mun mielestä ehkä yksi asia, mitä ympäristöliikkeiden, ja tämä on siis myös nyt mun omaa tulkintaa, on se, että ympäristöliikkeiden kannattaisi miettiä, mitä feminismi tarkoittaa niissä. Et mun mielestä ympäristöliikkeellä ei nykyään hirveästi ole keskustelua tästä. Ja tämä ehkä jotenkin vastasi sun kysymykseen, mutta meni ehkä vähän pidemmällekin. Joo. Joo, mä mietin, että minkälainen tässä kirjassa on se niin kuin arjen tai arkipäivän tai arkipäiväisyyden niin kuin käsitemääritelmä tai mitä se niin kuin, rajaus kattaa sisälleen, koska jotenkin itsellä tulee noista niin kuin, sanoista eniten ehkä semmoista assosiaatiosta semmoiseen niin kuin, jotenkin vaatimattomaan
säänneltyyn ja suorittavaan jotenkin niin kuin, semmoiseen harmaaseen arkeen tai semmoiseen, mutta sitten taas jotenkin kun tuossa selkeästi korostetaan sitä semmoista niin kuin halua ja kunnianhimoa ja ehkä niin kuin toimijuutta, niin millä tavalla se, että muutetaanko siinä vähän niin kuin sitä käsitystä siitä, että mitä se arkipäivä voi niin kuin olla? Kommentti ja kysymys oli siis, että miten tuossa kirjassa määritellään semmoinen arkipäiväisyyden käsite, että se osittain voi kuulostaa sellaiselta aika rutinoituneelta ja harmaalta ja tämmöiseltä toimijuuden korostamiselta, mutta toisaalta sitten myös sellaiselta, jossa korostetaan, mä en nyt muista mitä ne oli, mutta tällaista vähän niin kuin iloisempaa puolta ja yhteisöllisempää puolta, jos muistan oikein suurin piirtein. Itse asiassa musta tuntuu, että tuossa vähän niin kuin, ei hirveästi keskitty siihen arkipäivään silleen käsitteenä, että nyt määrittelemme arkipäivän ja näissä raameissa puhumme arkipäiväisyydestä. Ehkä enemmän puhuttiin siitä, että ekologia ja feminismi on jossain, ekologia ja feminismi tai niiden puute on jossain määrin semmoinen asia, joka vaikuttaa meidän elämään jossain määrin ihan arkipäivän tasolla. Ja miten just vaikka halut niin ohjaa meidän elämää kuitenkin jossain määrin, tai voi ohjata. Ja ehkä siinä korostettiin myös sellaista halua hyvään elämään, ja miltä se voisi näyttää ekologisesti. Et siinä oli yksi episodi, jossa kritisoitiin vähän sellaista niin kuin yksinkertaista maaseutukaupunki-vastakkainasettelua, ihan kuin jompikumpi olisi automaattisesti ekologisempi. Ja tämäkin oli asia, joka nyt tuli mieleen tosi semmoisena tavallaan ajankohtaisena kysymyksenä, että siis Heller oli sitä mieltä, että kumpaakaan ei tulisi romantisoida, ja sitten se oli huolissaan siitä, miten tämmöistä tietynlaista maaseudulle takaisin muuttamista romantisoitiin, ihan kun se ratkaisisi ongelmat, vaikka se saattoi usein olla tämmöistä niin kuin ehkä eskapismia vastuusta tai sellaista, että jotain elämäntyyliä romantisoidaan, mutta siihen voi silti kuulla patriarkaaliset niin kuin, asiat siihen. Tästä tulee ihan mieleen Tradwife-keskustelu nykypäivänä, että ei siellä tai niin kuin tämmöinen maaseutuelämän ja maatilan pitäminen, niin eihän se välttämättä ole ollenkaan mitenkään romanttista, ja miten sitten jotkut tämmöiset äärioikeisto, valkoisen nationalisti-ideologian omaavat henkilöt voi yrittää romantisoida sen ja silleen tavallaan kaapata semmoisen halun paeta niin kuin kapitalismia. Mutta siis aika paljon tuossa mun mielestä korostettiin sitä, että miten arkipäivässäkin voi olla niin kuin iloa ja yhteisöllisyyttä, ja miten sitä voi sitten kanavoida yhteiskunnallisen muutoksen aikaansaamiseksi. Ja se mun mielestä on aika semmoinen universaali sanoma, joka pätee myös. Ja sitä niin kuin on en halua sanoa, että on helppo harrastaa, mutta on tärkeää muistaa, että arjen ei tarvitse olla harmaata, tai ainakin siitä voi yrittää tehdä sellaista itselleen miellyttävää, tai jos ei pysty, niin tukeutua muihin ja sitä kautta sitten ehkä jakaa taakkaa ja olla sitten kunnianhimoinen tai sitten vaan levätä, jos tarvii lepoa. Mutta tosiaan siis arkipäiväisyyttä ei ehkä silleen niin kuin supertarkkaa niin kuin, jauhettu tai silleen analysoitu. Enemmän sitä, miten halut ilmenee arkipäivässä, tai voi ilmetä. Niin minussakin, että te on ehkä just tämmöinen visio, että semmoinen yhteiskunta, missä meidän arkipäivä olisi täynnä just ekologia ja toimiva demokratia, että me kaikki oltaisiin niin kuin poliittisia olentoja, jotka ovat mukana päättämässä, miten yhteisöllisesti niin kuin hoidetaan asioita. Siis toi on ehkä myös se niin kuin yhteiskuntaekologian ideaali siitä, että mitä arkipäiväisyys olisi, että se olisi semmoista ekologista ja tasa-arvosta ja kaikilla olisi mahdollisuus vaikuttaa lähiympäristönsä. Joo. Tuliko mieleen mitä? Joo, ehkä mä vielä tähän kirjan nimeen tartun. Jotenkin se kuulostaa self-help
ollut se, mitä olisin tullut tänne kuuntelemaan. Mut joo, siis kun sä sanot, että se niinku, kuulostaa Aristoteleelta ja sisältää käytännön niinku, tavallaan, miten sä sanoit, siinä oli esimerkkitapauksia, mutta siinä ei ole niinku, silleen, että se kuulostaa siltä, että siinä ei ole kauheasti sellaista, että no niin, että tässä on niinku, työkaluja siihen, miten voit itse jäsentää tai järjestää omaa arkea. Sitten mä jotenkin rinnastan tämän päässäni siihen J.K. Gibson Grahamin Elävään talouteen, joka suomennettiin, onko siitä jo 10 vuotta, mutta joka on niinku, tosi semmoinen hands-on, että niinku, tässä on harjoituksia, joilla mietit sitä, että miten mullistat jotenkin vallankumouksellisemmaksi, feministisemmäksi oman arkielämäsi, niin jotenkin, onko mä jotenkin oikealla jäljillä tässä? Tämä on kuitenkin niinku suuri esseeteos tavallaan. Joo, siis toi oli mun mielestä hyvä huomio, ja siis on samaa mieltä tästä. Mulla ei ollut hirveästi mitään ajatuksia, kun mä luin tämän otsikon, ja mä keskityin siihen, mä en hirveästi miettinyt tätä otsikkoa, mutta mä itse asiassa pitkään kirjoitin väärin sen. Mä kirjoitin arkielämän ekologia, sitten kääntäjä oli silleen, että huomaatko, että aina sä kirjoitat ton nimen väärin. Mutta siis, joo, siis toi ei anna mitään sellaista, että näin toimit, jotta saavutat nämä tavoitteet. Ja se on mun mielestä tosi hyvä, koska sellainen on niin jotenkin väsynyttä. Ja sitä saa Instagramista, jos haluaa. Ja sitten tuosta self-help-tyylisestä kirjan nimestä mä sanoisin, että toi on aika tarkka suomennos siitä englanninkielisestä nimestä, mutta siis toi kirjailija on ollut aikansa edellä, kun se on 26 vuotta sitten kirjoittanut tommosen kirjan, joka voisi ajatella niin kuin oleva joku 2025 self-help-juttu. Ja siis mä tiedän jossain määrin, että toi on niinku trendi, että nykyään nimetään kirjoja silleen self-help-tyylisiksi, jotta ihmiset tarttuisi niihin. Ja sitten ihmiset tarttuu niihin ja ne katsoo, että tämähän on jotain poliittista teoriaa, mitä ihmettä. Ja sitten ne ehkä lukee sen loppuun, mä en kyllä tiedä. Mutta siis toi on joku strategia nykyään kustantamoilla tai jotenkin. Et mä en tiedä itse asiassa kuinka paljon se tulee kustantamoilta verrattuna siihen, kuinka paljon ne niin kun, kirjailijat itsestä haluaa, mutta ehkä se on joku niiden tämmöinen sopimus yhdessä, että näin myyt parhaiten kirjoja. Mutta musta se on jossain määrin niin kun lukijan ehkä semmoista ehkä hyvän tahtoista harhaanjohtamista, joka on mielestäni ihan sallittua, mutta ehkä niin kuin, mua huolestuttaa se, tai mä oon surullinen siitä, että jos self-help on nykyään se ainoa tapa niin kuin myydä juttuja. Ja sitten mä niin kuin nimenomaan haluan olla hyvin rehellinen tästä sisällöstä silleen, että just, että se voi välillä olla vähän puiseva, ja mä luen aika paljon, mutta sitten se on ok, että sitä voi vähän niin kuin skipata, ja sitten siellä on ne tietyt osat, jotka on teoreettisesti, ja just niiden tapausesimerkkien kautta tosi kiinnostavia, koska siellä kerrotaan, mitä 1980-luvulla tapahtui feministisissä liikkeissä Yhdysvalloissa. Ja vaikka mä oon jonkin verran lukenut, niin aina tulee jotain uutta tietoa, ja se on ihan super kiinnostavaa. Että sit tosta on kyllä niin kuin varmaan jokainen löytää jotain. Ja näin, mutta nimenomaan ei ole self-helppiä, mutta ehkä se pistää ihmiset ajattelemaan, mikä voi olla sitten parempaa self-helppiä. Niin, yhteisöllisyys ja tämmöinen Se, yhteistoiminta. että niinku miettii sitä, että miten toi oikeasti vaikuttaa mun elämään, ja sitten kysyy kaverilta, ja sitten on lukupiiri, niin ehkä sitä ei edes halua kutsua self-helpiksi, mutta nimenomaan se, että niinku pistää miettimään, tai toi kirja pistää miettimään sitä, mitä on sellaista, mikä on niinku sun suhde ympäristöön, ja ehkä niinku jos kun mä luin ton kirjan, niin mä mietin paljon sitä, miten vähän feminismistä ja ympäristöliikkeistä puhutaan yhdessä, ainakin täällä Euroopassa ja mun kokemuksen perusteella, ja mä oon vielä ollut sellaisessa liikkeessä, jossa on myös vaikka niin kuin Afrikan mantereelta ihmisiä mukana. Ja sitten ehkä niin kun just feminismikysymykset jää sellaiselle niin kun representaatiofeminismin tasolle, että onhan meillä nyt vaikka johtohahmoissa tarpeeksi naisia, mutta sitten ei keskitytä vaikka hyvinvointiin, mikä olisi kuitenkin myös feminismiä. Joo, mutta komppaan sun kommenttia.
No niin, oliko se hyvä? Joo. Mutta oli vielä, onko teillä tietoa, että miksi tähän, siis tämä kirjailija on valinnut tämän otsikon? Mitä se oli silloin 25 vuotta sitten? Kun te teitte hänen haastattelua, oliko tämä teille sillä, ilmeisesti nyt myöhemmin teitte hänen haastattelua vielä, jos mä ymmärrän. Haastattelu oli tammikuun lopussa. Musta tuntuu, että siis me ei kysytty tätä suoraan, muistaakseni. Mitä? Siis muistaakseni se on itse asiassa se puhui Murray Bookchinin kanssa, ja että hän erotti tuo. Se oli yksi ehdotus vain, ja niin. Mutta mä luulen, että se johtuu siitä myös, että just miten saadaan nämä niin kuin isot filosofiset kysymykset niin kuin arkipäivän tason. Joo, siis toi vaikuttaa siltä, että se on varmaan ollut se motivaatio ja sitten myös se, että yhteiskuntaekologiassa nimenomaan on se ajatus, että politiikka ei ole jotain, joka tapahtuu tuolla, vaan se on jotain, mikä tapahtuu tässä ja mikä on tässä arki. Et ei politiikka ole juhlapuheita, tai se ei ole pelkkää juhlapuhetta ja sellaista jotain paperin pyörittelyä, vaan sitä, miten ollaan joka päivä. Riittävän laaja otsikko, jotta sen alle saa Niin. Joo. Vielä muutamille kommenteille tai kysymyksille on aikaa. Ja jos ei nyt tule mieleen, niin tätä myydään täällä. Voi tulla keskustelemaan ja kysymään niitä kysymyksiä, jotka herää sitten myöhemmin. Joo, kiitos. Kiitos. Joo.